Ihana aamu. Tervetuloa Kalamajärvelle. Kiitoksia. Ole hyvä, astu veneessä. Otatko sä minä hevoni päässä? Mä tykkään enempi kuhista, kun on niin sievän näköisiä, niin mä otin tämmösiä pienempiä uistimia mukaan ja pientä kapulaa laittasin tänään ja säätä kun kattelee ja niitä veden lämpötiloja, niin varmaan tämmöistä valkoista, keltaista, hopeaa, tämän tyyppisiä värejä sit ajattelin valita. Mitäs sulla siellä on? Tykkään kanssa. Se saattais olla tähän kylmään kelliin tuokin kuulien räminä sellainen kova juttu. Kyllä. Ehkä lähtisin Kyllä. Jostakin tuolta haarukoimaan. Kyllä. Ja tuokin voisi tuossa olla sellainen, joka tänään saa käydä vedessä. Tehdään sillä tavalla, että laitetaan vieheet siimojen nokkaan ja lähdetään koettelemaan. Näin me tehdään. Semmoista hausta tapana oli tässä. Siellä on. Sinä sen saat kirjoittaa. Se on sinun. No, luonto merkitsee mulle semmoista rauhoittumista ja hiljentymistä ja kauneutta ja puhtautta. Ja sitten kun tämä meidän luonto on tällainen hirveän monitahoinen ja voimakas, niin sen äärellä tuntee itsensä aika pieneksi ja sitä kyllä on oppinut kunnioittamaan. No, tämä on varmasti tämä ihan klassinen selitys, että rakastuin kalamieheen ja tykkäsin, että vietetään aikaa yhdessä ja tehdään yhdessä asioita ja on yhteinen harrastus, niin sitä myötä mä oon uisteluveneeseen tullut. Mieleenpainuvia kalareissuja on tosi paljon, mutta se kaikkein mieleenpainuvin on se, toista kertaa onnistu virittämään sellaisen raksin pyyntiin, että tuli yli 5-kiloinen taimen, niin tiesin, että se ei ole ihan sattumaa ja siksi just se reissu on se kaikkein mieleenpainuvin. Aamupäivä vietettiin haukien parissa ja seuraavaksi mennään kokeilemaan, että kuinka se kuha käy vieheeseen. Kasi 8,2 rinnella sukee alas. Joo, tässä on 11 on tässä. Onko sulla kalaa siellä? Joo, hyvä. Saat. Onko lähellä? Aivan ihana, antaa tuhamaa. Joo, hyvä. Rauhallista, tätä sitten pois. Tätä on. Kirsi ja Kirsin pomperi. Yes. Päätettiin Kirsin kanssa vielä, että haukiteeman päätteeksi kokeillaan tätä kuhajuttua ja niinhän se Kirsi sitten takilalla pyöräytti kuhaan. 5 kiloa 150 grammaa on tämän yksilön paino. Tää oli tämän reissun kruunu.
ja erittäin hyvä kuhakauden avaus. Kiitoksia Kirsi. Kiitos. Loistavasta kalasta. Kiitos Antti itsellesi ja laitahan hänet jatkamaan matkaa. Joo, päästetään kaveri takaisin veteen. Kirsi, sulla on nyt takanapäin kauden avausreissu ja sanotaanko, että vähintäänkin hyvän kokoinen kuha tähän heti keulille, niin mitkä on sulla fiilikset näin ensimmäisen reissun jälkeen? Fiilikset on aivan loistavat, että upea kaunis päivä, auringon paistetta, sit noita kuhapilviä ja tosiaan pikkusen aikaa kun tilastoa tarkasteltiin, niin enkkakuhahan sieltä tuli, että kyllähän tää on ollut aivan loistava päivä. Kiitos Antti. Olepas hyvä. Lähtisitkö uudestaan? Kyllä lähtisin toki, Hyvä. ilman muuta.